Joo. Sitä ikkunaakin. Voi minä kyllä. 30. Kaksikymmentä. Viistoista. Kymmenen. Kolmesataa, pitkä nyppy täys. 161. Nyppy täys. Ihan vähän vasemmalta oikealle. 7. Mene vaan. Oikein helppo jatkuu, oikein täys miinus. Lopussa nyppy oikea laita ja vasen helppo 8. Nyppy oikea laita täys, 9 alas. Vasen eri yli. Eli vasen eri yli. 120. Mene vaan. Oikea eri. 6. Lyhyt oikein helppo, lopussa kirraa ja nyppy ja vasen helppo, alussa ja lopussa nyppy 8. Oikein täys miinus, älä ja lyhyt vasen 9. Nyppy vasen laita täys 8, oikein eri. Nyppy vasen laita täys 8, oikein eri, 160. Lyhyt oikein helppo. Lopussa yli, 6, vasen nopee, eli nopee, 3, 2, 1, vasen eri plus, eli vasen eri plus ja 200. Mene vaan, vasen helppo 120. Vasen täys miinus, lopussa yli, huomio sumppuun, 101. Oikee K, vaihteen, 8. Vasen täys miinus, jatkuu, vasen täys, jatkuu, vasen täys, 8. Vasen helppo, 120. Vasen helppo, 221. Vasen eri, plus 4, huomio, vasen K. Vasen K on tämä. 8. Nyppy vasemmalta oikealle täys, 4, pitkä vasen täys. Ja oikee eri yli, toista. Vasen täys, oikee eri yli, alkaa loivana 8. Oikee eri. 6. Pikkunypyltä oikein helppo, 120. Nyppy oikealta vasemmalle 140. Lyhyt vasen helppo ja oikein täys miinus. Jatkuu pirun pitkä oikein täys. Jatkuu oikein helppo, 8. Mene vaan. Mene, mene, mene. Vasen eri plus 300. Mene vaan. Oikein helppo, ylös, 4, nyppy vasen laita, pikkunyppy vasen laita, 4, pikkunyppy vasen laita ja oikein täys miinus yli, usko ja vasen helppo lopussa alas, mene vaan, 6, nyppy vasen laita ja oikein helppo lopussa yli, mene vaan, oikein helppo lopussa yli ja vasen täys. Vasen eri ja oikee täys, eri ja oikee täys, 100. Vasen eri plus 100. Oikee helppo ja vasen täys yli 8. Vasen täys lopussa alas 161. Mikä oli? Oikee eri plus 8. Himma vähän. Lyhyt oikee eri miinus. Ja pidä vasen eri, 161. Huomio nyt.
nyppy, hae paro oikealta vasemmalle ja oikea eri plus ja vasen täys miinus. Kolme. Nyppy ja huomio oikea eri miinus, kirraa. PC lopussa kivi, älä leikkaa. Ja vasen helppo ja oikea täys neljä. Vasen eri sata. Pitkä nyppy ja vasen eri plus silta kahdeksan. Vasen eri plus silta kahdeksan. Oikea eri ja vasen täys. Ja oikea täys kahdeksan. Nyppy oikea laita täys kahdeksan. Vasen eri yli jatkuu vasen helppo kuusi. Nyppy vasemmalta oikealle ja hae vasen K, PC. Vasemmalta oikealle hae vasen K, PC 220. Sillan huomio, nyppy ja oikea eri miinus. Eli nyppy ja oikea eri miinus kuusi. Oikea täys kuusi, vasen helppo, kirra. Kolme, risteys vasen K, ajetaanko maali? Kolme kilometriä maali, kaksi kilsa, ajetaanpa. Ei haikua, aja suoraan. Tai en mä tiiä, katsotaan mitä siellä on. Vai sulaako siellä rengas? Mitä tapahtuu? Eikö se ole jarrui? Tää palaa tää paska.